Nimeni on Lotta ja työskentelen lääkinnällisenä jalkaterapeuttina Podoshop Fothälsanissa Tukholmassa. Monet asiakkaat tulevat meille kantapääkivun vuoksi. Kantapääkipu voi johtua monista eri syistä, mutta usein se johtuu siitä, että jalkaa on rasitettu liikaa ja jalkapohjan jänteeseen plantar on syntynyt tulehdus. Tällöin kyseessä on plantar fasciitti. Kivun lievittämiseksi ja paranemisen nopeuttamiseksi voi käyttää erilaisia apuvälineitä, kuten hierontapalloja tai rullia jalkapohjan hierontaan. Näiden välineiden avulla voidaan tehostaa verenkiertoa ja rentouttaa lihaksia. Kantapäätä ja plantar fasciaa tulisi myös keventää, jotta rasitus vähenee ja paraneminen nopeutuu. Lisäksi voi tehdä kotona omatoimisia harjoituksia. Tänään ajattelin näyttää muutamia apuvälineitä jalkapohjan hierontaan. Aloitetaan tästä jalkarullasta. Tämä on piikikäs jalkarulla. Se on hieman painava ja tukeva. Sitä rullataan jalkapohjan alla näin. Noin 3-5 minuuttia aamulla ja illalla, eli yhteensä 6-10 minuuttia päivässä. Näin pehmennät plantar-alueen, mikä on tärkeää, koska se vähentää kipua ja jäykkyyttä. Lisäksi tämä edistää myös verenkiertoa, mikä puolestaan nopeuttaa paranemista ja auttaa palautumaan nopeammin. Meillä on myös toinen jalkarulla, hieman pienempi. Se on myös vähän kovempi, mutta sitä käytetään samalla tavalla rullaamalla. Se on helppo ottaa mukaan esimerkiksi matkalle, jos haluat kantaa sitä laukussasi. Tai ehkä kun istut töissä työpöydän ääressä ja voit samalla hieroa jalkapohjaa. On olemassa myös hierontapalloja. Tässä on piikikäs pallo. Sillä voit hieroa samalla tavalla. Rullaa sitä jalkapohjan alla. Voimme myös kohdistaa hierontaa enemmän kantapään tiettyihin kohtiin pallolla. Hieroa voi hieman enemmän juuri niihin kohtiin. Se on yksi pallon eduista. On olemassa myös sileitä palloja, joita voi käyttää. Hieronnan lisäksi sinun kannattaa huolehtia siitä, että kengissäsi on tuki. Eli älä käytä litteitä ja kovia kenkiä. Käytä mieluiten kantatyynyä, kantatukea tai pohjallista, jossa on tuki kantapäälle. Sinun kannattaa myös muistaa, ettet kävele kotona kovilla lattioilla pelkillä sukilla. Käytä sen sijaan tossuja, joissa on iskun vaimennus. Eli sekä kevennys että hieronta ovat tärkeitä. Myös harjoittelu on hyväksi. Voit tehdä varpaille nousuja. Mieluiten portaalla, jotta saat pohkeen venymään alaspäin mentäessä. Tee hieman varpaille nousuja joka päivä. Hieronta 35 minuuttia aamulla ja illalla. Lisäksi iskunvaimennus myös kengissäsi on tärkeää. Löydät lisää tietoa kotisivuiltamme.